Se on morjesta pöytään kaikille. Se on nyt lastentaudit takanapäin, keuhkoputken tulehdukset ja korvatulehdukset ja kiertue sen kuin jatkukoon. Mehän ollaan tuossa jo keikoilla soiteltukin noita uusia biisejä jonkin verran ja täytyy myöntää, että on ollut kyllä ihan mahtava. Ja sormet on syyhynyt ja hienostihan on noin keikat mennyt ja kuten joku on ehkä pistänyt merkille, niin julkaistiin jo tuossa uuden levyn kanttakin vähän teille ja sehän on ihan ehdottomia lempparikansia tähän mennessä meiltä. Ja kesäinenhän tuo kansi sitten loppupeleissä. Onkin. Vahvasti ollaan bändillä ollut myös mukana siinä toteutuksessa ja suunnittelussa Uotilan Jannen kanssa. Ja mitä sitten nyt sanois? Levy on kaupoissa 2. kesäkuuta. Jokainen muistaa hakea sen, kun se ilmestyy. Ja tässä on vielä jonkin verran Suomen keikkoja ennen kuin lähdetään sitten Kiinan maalle. Niin ei muuta kuin pysykää ihmisinä ja negatiivinen mielessä ja housut jalassa.